Meillä on täällä kaksi piparin tuoksuista miestä sohvalla, Kaarlo Viikate ja Jouni Hyyden. Hyvää huomenta. Okay. Osuu harvinaisen oikeeseen. No niin. Joo, kyllä. Joo, tämä on todella piparin tuoksuista. Tuotte niin laittanut täällä. Piparit, mutta te olette lähdössä joulupiparikiertueelle. Ja se on nyt vähän erikoisempi setup. Kertokaas, mitä siellä on tiedossa. Siellähän on tiedossa laadukasta viihdettä, niin kuin yleensä tuommoisilla kiertueilla on. Stand-upia, jotka niin kuin, siellä on ihan oikeat ammattilaiset hoitaa stand-upia, eli Saani. Eli teidän lisäksi. Juu, me ollaan tahatonta komiikkaa. Niin Niko Kivelä ja sitten illan seremoniamestarina on Saani, jotka hoitaa sitten niin kuin todellisen hauskuuttamisen ja sitten me hoidetaan tämä myötähäpeä sektori sitten. Juuri näin. Siis, ja sitten te arvotte joka ilta, oliko näin, että kumpi esiintyy ensin? Joo, koska me ekot on niin valtavat, niin sitä on hirveän vaikea sopia, niin ajateltiin, että heitetään ihan perinteisesti kolikkoa, että kumpi bändi aloittaa. Ei pysty sitten narisemaan ainakaan siitä, että otetaan muut sitten valittamisen aiheet. Sitten kiristellään hampaata ja seudutaan ensin. Niin. Paitsi meidän tapauksessa se ensin pääseminen on vaan parempi juttu, niin pääsee nopeammin juomaan viinaa sitten. Joo, enpä tullut tuotakaan ajatelleeksi, se on totta, kastamaan sen piparinsa sinne jouluglögiin, mutta siis tehän ette ole ainoita tämmöisiä pitkätukkarokkareita, jotka ovat hurahtaneet jouluun. Esimerkiksi saman aikaan pyörii raskasta joulua kiertue ja monet hevarit on myös tehneet joululevyjä kautta aikaa. Niin mikä tässä joulus nyt teitä kiehtoo? Mikä takia joulukiertue? No ei, siis joulu sinällään kiinnosta meitä paskan vertaa. Kysymys on niin kuin enemmän sellaisesta, että ajateltiin tehdä vähän erilainen semmoinen niin kuin pikkujoulusetappi. Eli kun aina noita tip-tap-tip-tap-juttuja ja hartaita joululauluja vetää näissä pikkujoulukuvioissa, niin ajateltiin, että vetää ihan omille seteillä. Että ei siellä tavallaan siellä ei ole niin kuin joulun kanssa mitään tekemistä. Eli toisin sanoen, jos niin kuin tämmöinen homma alkaa tulla jo korvista ulos, miksei jostain muualtakin, niin. Kyllä me tarjotaan tähän niin kuin äärimmäisen hyvä vaihtoehto, joo kyllä. Mutta te olette kuitenkin tehnyt biisin tätä varten ihan varta vasten, joka nimi on Adventti, joka kohta täällä meillä soi taustalla. Joo. Mikäs sen tausta? Se on puhdas vahinko. Aha. Koska tästä, ihan vahingossa vaan tästä syntyi ja yhtäkkiä oli levyjä. Kiepistä tuli puhetta ja se niin kuin sovittiin, niin sitten yhtäkkiä semmoinen niin kuin olikin semmoinen ralli tuossa hallussa. Niin suurempi voima puhutteli sen. Olin vain välikappale. Korvatunturilta tuli henkäys ja kirjoitin sen sitten alas. Mutta sinullahan on siis selkeästi tämmöinen niin kuin joulupakko mielle. Koska siis Viikatteen toinen levyhän oli siis jouluteemalevy. Kyllä vaan, joo. Niin, vuoden synkin juhla. Niissä mennään vähän. Niin älä nyt yritä väittää, että tässä ei olisi jostain joulu. Kiusaan rakkauksesta. Rakkaudesta. Joo, kyllä. Siis kyllä se pitää paikkansa. Tämä on nimenomaan just sitä, että et haluaa vaan sen niin kuin, kun joulu on niin kuin markkinoiden kulta-aikaa, niin me halutaan vaan kaikki hillot itsellemme. Mä meinasin kysyä, että onko tässä nyt kysymys vaan rahastuksesta, mutta ihan kyllä itse sanoitte. No fakta on se, että kun kaksi tämän tasoista bändiä lähtee kiertueelle ja sitten tulee vielä stand-up-jätkät kehiin, niin ei tästä käteen jää niin kuin yhtään mitään. Että tässä ei niinku mitään järkeä. Mutta niin kysymys on enemmän sellaisesta niinku hauskapidosta. Ja sit kun tietää, että porukka on hyvä, niin ei sit voi tulla kuin hyvä homma. Ja tämmöistä jo aikaisemmin meidän toimesta tehty. Eikö tämä vanha reinikais totuus ole, että kaikkea pitää kerran testata? Niin. No milloin on muusikon loma? Onko se nyt sitten tammikuussa vai milloin pääsette? Minä ainakin mietin sitä hommaa, että se alkaa huomenna. Niin, päästä oikeasti tonne niin kuin tekemään. Huomenna kun alkaa keikat. Niin, eikö lomalla tehdä sitä, mitä halutaan? Näin on. Me ollaan tavallaan eläkkeellä omasta elämästämme koko ajan. No, kierto alkaa huomenna Hämeenlinnasta, eikö niin? Joo, miten se etenee? Sitten oli Lahti, Helsinki, Jyväskylä. Yeah. Et ei mitään sen pidempää settiä kuitenkaan. No kyllä siinkin jo henki kerkeä lähtee. Joo, ja tää oli muutenkin vähän semmoinen, että ennemmin että kun lyyvää valkoinen tikku ja opaskoira käteen ja heikolle jäälle, niin otetaan vaan 4 päivän pyrähdys ja katsotaan, mihinkä se riittää. No mitkä on teidän rakkaimpia joulumuistoja? Nyt vähän tunnelmoitikin. Jouni. Joulumuistoja. Niin. En muista.
Et jo muista joulusta mitään. Joku kuusi siellä vissiin oli. Niin. Ei mulla ole oikeastaan mitään muistoja. En mene tollasia. Mukavat muistot jää aina mieleen. Niin 80-luvun puolesvälissä niin meidän veljeskatras niin oli yksi semmoinen joulu, että me saatiin pelkästään risuja. Se kuulostaa joo, hyvältä. Siis... Eikä ole jättänyt mitään jälkeä. Onko tämä metafora, että saitte pelkkiä risuja vai tuliko niitä ihan oikeastikin? Tuli joulupukki, oli tilattu ja se toi joka jätkälle niinku risut ja lähti pois, ei lahjan lahjaa. Mm. Tylyä. Okei, okay. Se on jäänyt mieleen. Jostain syystä, joo. Joo. No, mutta merkitseekö teille joulu tänä päivänä kuitenkin jotain? Onko teillä mahdollisuus silloin hengähtää hieman? No minulle se merkitsee lähinnä sitä, että me saan nukkua. Et se on niinku hienoa. Et silloin on muutama päivä aikaa ottaa ihan kunnon tirsoja. Varmaan se toi niinku on se joulun perimmäinen sanoma, että saa niinku olla rauhassa, eli nukkua. Mm. Eikä kukaan tule niinku tönimään, nyt pitäisi lähteä jo. Hei, suomalaiset käy joulukirkossa, ne ei pahemmin muuten kirkossa käy pyörähtämässä, niin vievaritaan on saatanasta. Mutta käyttekö te joulukirkossa laulamassa? Me poltetaan joulukirkkoja. Niin. Eikö ne ole vaan norjalaiset? Niin. Ei, kyllä se on nyt tullut, Norjastahan on tullut myös hiihtourheilun toi perinteisten piristeiden käyttö, niin myös black metal-toiminta on levinnyt tässä. Rantautunut Suomeen. Joo, kyllä. Mm. Selvä. No mutta näissä piparin tuoksuisissa tunnelmissa on hyvä jättää teidät nyt sitten kiertueelle. Kiitos Karla Viikate ja Jouni Hynynen tästä. No, kiitos. Kiitos.